Heissan taasen ostoskassa-esittelystä. Tää mun arki on ollut vähän tällaista, että mä vaan esittelen ostoksia ja vähän kävelen hertakaan, muistaakseni. Mutta kuitenkin ostin salaatin, koska meinasin tehdä sellaista salaattia, mitä tämä rakas tätini tarjosi minulle silloin viime viikonloppuna, mutta mä en ihan muistanut, mitä sieltä tuli. Mun pitää soittaa ehkä tai pyytää laittaa vähän ohjelmaa. Alma valitsi itselleen maalaisviipaleita, laitetaan pakkaseen. Sitten ei taas löydetty sitä oikein mehua, niin ostin sitten näitä valmiita mehuja. Hän valitsi vadelmansikan, mä valitsin päärynän. Ja sitten kokeillaan tällaista extran appelsiinimandariinimehua. Koska mehu on ihan hirveän kallista ja meillä ei sitä kauheasti loppupelissä mene, mutta vähän välillä. Se mitä ostin, se sokeroimaton, niin Alma ei siitä tykännyt. Sitten ananasta pieniä paloja, sen mä muistan, että siinä oli siinä salaatissa ananasta. Sitten siinä oli majoneesia. Sitten siinä oli hernamaissipaprikaa. Sitten ostettiin maitoa muutama purkki. En tiedä tuleeko se vähän hilmukka tänään. Sitten ostin kukkakaalin. Siinä salaatissa oli kukkakaaliakin. Kermaviiliäkin oli siinä salaatissa. Alma valitsi vaniljajugurttia itselleen 2. Sitten ostin keltaisella lapulla, nämä menee vasta vanhaksi, niin 26. päivä, eli maanantaina me keretään näistä syömään se salaatti pois. Mutta kävi tuuri, niin sain valmiiksi paahtetut kanat. Sitten ostin tuohon meidän kuppiin näitä manteleita ja, tai mitä nämä on? Notti Frutti Original. Äiti, tästä ei sulla läksyä, mutta tää se pitää päällystää. Joo. Ihanaa, kun mä... Tiedätkö, Alma tänne? Tonne. Ihanaa, kun mä oon saanut päällystää noita kirjoja. Haluatko näyttää, kun sä törmäsit johonkin naruun? Niin Alman naamaa tommoset jäljet tuli. Pyykkinaru Kertun luona. Siis Sinä nauroin, kun mua sattui. Se ei ollut noin pahan näköinen silloin, kun se sattui, mutta nyt se on niinku vähän tolleen. Äiti, nää ei oo niinku mitkään mustia, mutta nää on haava. Niin, tai semmoset nirhaumat sanotaanko niin. Näin. Nyt mä laitan nää kaappiin hetki. Mä pyyhin tän pöydän ja sit mä alan päällystää ton kirjan ja laitan noi pähkinät tuohon kuppiin. Niistä on kiva välillä aina ottaa sit semmoseen suurimpaa makeahimoa muutama. Ottakaas pieni hetki se kontakti. Se kontaktinumero meillä rupeaa olemaan, mutta aika lopussa. Noniin. Meillä on hävinnyt tästä yksi tuoli. Jaha. Nyt vähän siirretään olipas siinä suhteen kiva kauppareissu myös sen suhteen, että näin yhden henkilön, joka tilaa, tai en mä tiedä tilaako mun kanavaa, mutta siis ainakin katsoo mun videoita. Ja sanoinkin hänelle, että on tosi kiva, kun tullaan niinku reilusti moikkaamaan, kun mä en tiedä, ketä ruudun sillä puolella istuu, niin sit saa aina jollekin katselijalle kasvot. Sen verran täytyy sanoa tohon juttuun vielä, että ai kun mulla on kuu. Että ei ole siis elimistö ihan vielä parantunut, mutta töihin mä yritän nyt kuitenkin lähteä. Joo, se ei ollut siis se asia. Vaan se, että jos mä en sitten ihan hirveästi ennätä jäämään turinoimaan ja tarinoimaan ja sillain, niin se voi johtua siitä, että mulla yksinkertaisesti on vähän hoppu. Esimerkiksi tänäänkin, niin mulla on niinku, mä oon lähes kohta töihin, että. Mutta yritän aina silleen pikaisesti vaihtaa kuulumisia. Ja sitten vielä yksi juttu siitä vähän samaisesta aiheesta on se, että ymmärrättehän sitten senkin, että mä saatan välillä mennä sitten, jos tulee tämmönen
kohtaaminen, niin mä saatan mennä vähän hämilleen, koska kun mähän en niinku periaatteessa tiedä teistä niinku yhtään mitään, mutta te tiedätte mun elämästä, niin sit se on itselle vähän semmonen jännä, että aivan, että niin, tosiaankin, että tavallaan, että niinku se tuttavallisuus, niin itse saatan olla vähän hämillä ja sitten te olette, ketkä on moikannut mua, niin te olette ollut niinku ihan, että jee, ja vähän niinku, että ihan kun oltais vanhoja kavereita, mutta mä en ole saattanut nähdä teitä ikinä, te olette nähnyt mut melkein päivittäin, jos olette kattonut videoita, niin ne on hauskoja tilanteita, mutta niistä ei saa ikinä loukkaantua, jos mä en jää turisemaan, koska tosiaankin mulla voi olla joku meno vaikka mielessä tai sillä hetkellä, niin en välttämättä ennätä. Ja sitten kun se yleensä se tilanne tulee sillä aika arvaamatta, niin tänäkin kaupan hyllyn välissä oli tämä henkilö ja rupesi puhumaan, että on katsonut sun videoita, niin nyt mä sen tässä oli kartalla, että ja kun hän kivasti sanoi, että on katsonut videota, niin mä tajusin heti, mutta sitten jos tullaan silleen vähän salamyhkäisesti, että etpäs arvaakaan mistä sut tiedän, niin sit voi olla vähän niin kuin, että onko niin kuin nähty jossain vai sillain. Mutta joo, ihan tosi kiva oli taas tavata. Mulla muutamia on, ketä on tullut sanomaan, että katsoo videoita ja sillain. Se on tosi reilua ja silloin se vuorovaikutus on mun mielestä mukava ja se on onnistunut. Et tervetuloa vaan jutulle. Ja toivotaan, että mulla ei aina ole niin kiire. Ja se on muuten jännä, että mä kun oon tämmönen kuitenkin pääsääntöisesti tämmönen omituinen höpöttäjä ja sillain sosiaalinen, vaikka mä en oo sosiaalinen sillä, että mä kaipaisin koko ajan jotain kavereita mun ympärillä. Enkä jaksa tällä hetkellä ketään mun, tai siis en voi sanoa ketään mun kavereita, mutta siis en jaksa, tiettekö sellaista, että jotenkin, niinku, onko se tää ikä vai onko se toi työ vai mikä se sen tekee, että niinku, kaipaa niin paljon sitä semmoista omaa aikaa. Mutta sitten on ihan kiva nähdä ihmisiä kuitenkin. En sano siis sitäkään. Ehkä nyt väärin aloitin tämän, mutta mitä mun pitäisi sanoa? Niin, kun mä oon tämmönen omituinen höpöttäjä ja tämmönen kummajainen vähän muutenkin, niin sit välillä kun oot jossakin vieraassa paikassa, esimerkiksi vaikka ravintolassa syömässä tai kaupassa tai ihan nyt missä vaan, puhelinliikkeessä tai ihan nyt missä vaan. Ja sitten joku ihminen jää tälleen sua kattelemaan. Niin tiedätkö, tulee semmoinen tunne, että apua, että onko mä niinku taas tehnyt, että onko mä liian äänekästä, tai teekö mä taas jotain typerää, että mua niinku tuijotetaan. Mutta sitten mä aina niinku tajun jossain kohtaa, että niin, että aivan, että jokuhan saattaa niinku tunnistaa mut tuolla ja katsoa vaikka mun videoita, ja sitten kun näkee niinku livenä, niin sitten jääkin katsoa, että apua, että onko tuo nyt niinku karkkienkeli. Niin se on sillain, tää on jännää, ennen kuin tähän oppii. En mä tiedä opinko mä koskaan, mutta mä yritän olla semmonen normaali, niin kuin mitä mä oon aina. Niin ei tule niinku ainakaan sit niinku sillai, enkä halua mitään ylimielistä. Kun mä en ole semmonen, niin en mä halua semmoista ylimielistä kuvaa itsestäni antaa. Mutta joskus tosiaankin, jos mulla on hoppu, niin sit mä en ole välttämättä jäämässä kovin rupattelemaan. Mutta sitten taas, jos mulla ei ole oikeastaan mihinkään kiire ja on jutun juurta, niin kyllä mä raahin kuule jutella. Mutta joo. Nyt mä päällystän tämän Alman, mikähän kirja täällä, ympäristöoppi. Ai että, tää se olisi ihana ruveta täyttämään, tää kirja, osaiskohan sitä. Niin sit lähden ajelemaan, tänään onkin pitkän matkan työpäivä, niin lähden sitten ajelemaan sinne. Ja ulkona on semmonen kostea keli, meillä ainakin täällä niinku tiukkelee vettä. Ja. Oliko mulla nyt jotain muuta askaa teille? Ei ehkä. Mä ajattelin vaan, että mä teen nyt videon tästä kohtaamisesta, koska ne on aina mukavia, niin silloin mä niitä tykkään niin kuin nostaa pinnalle, jos satun muistamaan ja ennätän ja kerkeen. Unohdin sen eilen esitellä teille sen mun makuuhuoneen, muistin kun tein sitä videoa illalla, mutta sit mä olin jo nakkena sängyssä, niin mä en enää ruvennut pukeutumaan ja esittelemään. Mä olin avassut peliä ja muuta, niin mä näytän sen nyt tässä videolla ihan kohta, kun mä oon vielä viimeiset töpsäykset tähän kirjaan. Niin
Joku kertoi mulle, että mun pitäisi antaa Alman päällystää nämä kirjat, että oppii. Ja sitten oli esikois, joka just eilen puhetta, että hän ei osaa vieläkään, hän on 29. Mä sanoin, että no harmin paikka, kun sulla on ollut semmoinen äiti, joka on rakastanut tätä hommaa. Että mä muistan itse, mä oon päällystänyt pienenä joskus silloin sitten ehkä yläasteen aikaa joitain vihkoja ja kirjoja. Tosiaan hyllypaperilla tai kontaktilla. Tai sitten oli semmosia ihanaa hempeitä pastellisävyisiä ja vähän rypyläpintaisiakin kontaktimuoveja. Niin mä luulen, että Alma on nyt kolkkiluokan aloittanut, että jos häntä kiinnostaa kirjoja päällysteleminen, niin hän varmaan sen sitten opettelee. Ja kaikkia, kun ei tämmöiset näpertelyt kiinnosta, niin sitten sekin pitää muistaa ja antaa niinku armoa. Käännetään. Mulla on nyt tää manuaalinen jalka, että se ei seuraa mua, kuten eilen siinä leivontavideossa. Niin laitetaan roskat roskiin ja lähdetään katsoa se makkari. Sipsin tänään vähän ton hertan myötä naamakarvoja ja ilokseni huomasin, että ottakaa tätä nostakoon taas niinku, tää olisi kiva tää päätön blokkaaja. Niin hertan naamakarvoja ilokseni huomasin, että se mitä silloin tässä silmäalasta oranssia, mikä tuli silloin varmaankin siitä, kun hän söi sitä kanaruokaa, tai annoin hänelle, niin sitä värjäsi sitä sen karvaa sitten se kyynel, kun se otti siitä kanasta itteensä, tai näin mä oletan, niin nyt mä leikkasin niitä naamakarvoja, niin huomasin, että melkein kaikki sain pois siitä, että katsotaan, jos saataisiin se ihan valkeaksi. Hertan naama. No nyt mennään tänne meidän huoneeseen, ottakaa. Eli tästä mennään. Ja matto on siellä pesussa, kuivumassa, ei ollut vielä aamulla kuiva. Niin nyt mä käänsin ton sängyn jälleen kerran noin päin. Kun mä nukun nyt yksin, niin Almankaan ei tarvitse könytä tuolla seinän vieressä. Ja tähän tuli niinku vähän enemmän tilan tuntua tähän keskilattialle. Ja jos kysytte, miksi nuo käsipainot on tuolla, niin ne ei ole siksi, että mä jumppaisin, vaan ne on siksi, että toi peili ei kaadu, jos hertta menisi tonne taakse, mutta periaatteessa ne voisi ottaa varmaan pois, kun ei se kaadu. Sitten mä haaveilen tohon kohtaan, mutta kun mä en sitten tiedä, mihin mä ton peilin laitan, semmoista Jyskissä näytti olevan semmoinen ihana penkki, pehmeä penkki tavallaan, mikä oli sitten samalla semmoinen säilytysjuttu, niin sitten sinne saisi jotain säilöä. Niin sellainen. Ja sitten, kattokaa mikä mulla on tuolla. Täällä on mun toimisto, täällä on mun vaatekaavi päällä, eli mun tulostin. Ja sitten mun yleiskone. Että se pitäisi taas nostaa keittiöön, niin jos sitten tulisi vaikka leivottua jotain. Ja sitten mä mietin, että mä otan taas talveksi noin pimennysverhot pois, koska täällä sit saa ihan pimeäksi tämän huoneen kuitenkin. Ja laittaisin jotkut toisenlaiset verhot. Mulla on semmoiset valkeat, paksumpaa, nuo tuommoiset läpikuultavat, niin semmoista paksumpaa, missä on ruusuja, niin mä ajattelin, että mä laittaisin sen nyt talveksi tänne verhot. Et semmoista. Mutta nyt mä vielä huilaan hetken ja siellä on meidän herttis. Siellä, näytetäänkö sun ihanaa naamaa? Näytetäänkö sun ihanaa naamaa? Moi! Niin tosta toi väri, niin se rupeaa valumaan tai kasvamaan tuossa karvan mukana onneksi pois. Harjattiin vähän ja tehtiin semmoisia hoitohommia hertalle. Herta on niin ihastuttava pikkuinen koila. Ja sitten muuten asiasta piikkilankaa. Suunnittelin tuossa sellaista, että varmaan seuraavana vapaapäivänä niin pyyhkäsen ottaa nuo meidän kanit taas tähän olohuoneen puolelle, vaikka mä nyt en ole maalannut vielä seinää, mutta mä laitan vaikka kiven sinne tai käsipainon tommosen siirrän siihen johon päälle, että ne ei pääse puresta. Koska sitten taas se, että mä haluaisin ne tänne meidän näkyville, niin olisi kiva. Mutta joo, sitten tää vaatii taas vähän uusia järjestelyjä, mutta tehdään uusia järjestelyjä, koska täällä on aivan liikaa, mä näytän teille. Tuolla olisi oikein heidän paratiisi. Kattokaa johtoja. Ai että ne on syönyt nimittäin tätä papan tekemää pikkupenkkiäkin tollain kivasti. Niin kaikki täytyy tuommoista laittaa. Sitten. Joo, eli semmoisia pikkuprojekteja tässä
tulee olemaan. Sitten mä haluaisin vihdoin viimein laittaa tähän meidän olkkariin sen mun uuden maton, minkä mä oon ostanut jo milloin mä ostan sen? Keväällä. Niin mä en ole nyt sitä vielä laittanut, mutta haluaisin laittaa sitten senkin tähän, niin saataisiin tää olkkari kuosi. Sitten sohvaa pitäisi siirtää varmaankin tonne päin, eli toi tuoli tulisi varmaan sitten tonne keskilattialle jonnekin, jos ne puput tulee sitten tuohon. Mutta katsellaan, ne on sitten sen ajan murheita. Nyt mä laitan tämän videon teille tulemaan ja palataan seuraavalla videolla. Ja kiva, jos katsoit tämänkin videon, vaikka tää oli nyt taas tätä höpöttämistä. Joku sanoikin ihanasti, että höpöttelyäkin kaivataan. Niin sitä sitten välillä tulee. Ja sellaista, kohta lähden töihin. Ihanaa päivää sulle, kivaa viikonloppua, mulla se menee nyt töissä. Ja levätkää ja nauttikaa olostanne. Tavataan seuraavalla videolla ja kiva, jos tilaat kanavan. Ja jos et vielä tilaa, niin nyt olisi korkea aika painaa sitä tilausjuttua ja ottaa sieltä vaikka ne ilmoituksetkin käyttöön, niin sitten näkee aina kun video tulee. Jeps, mutta ei muuta. Moi!